sen poro pystyy tekemään juostus, mutta pissaamaan ei. Pissaamista varten sen pitää pitää. Jos aina tuolta lumetta juomista. Joo, aina se on vähän merkki siitä, että nyt ei ole ihan hirveätä työmoraalia tänä päivänä. You're a good driver, Lalang. Ihan hyvä vauhti on. Varmaan luulin, kun mä tapsan käsin. Mutta joo. Piti näytöstyyliin vetää. Näytöstyyliin vetää. Se on vähän semmonen. Lähdä pitkään. Sunnikka Miku. Vijayan Labija. Ay no, nasa isu. Kaksi vuotiaita poroja, että vanhemmat on liikuttaa, että ensimmäinen kaksi vuotiaita. Kannot.
Take it closer. Luka! Pakain kami ng reindeer. Huwag ba akong tusukin? Pakain na namin. Katsotte korvia, Säilörehua tarjolla, niin ne saa lisätyä. Ja sitten ne saa aamukin tuommoista palikkaa, mitä se Ristrom syö tuolta. Ja tuota, niin sitten tätä jäkälää saa vasta silloin tällöin. Silloin tällöin. Vieläkö sinne jää? Joo, on. Joo, on. Nähti varmaan tuu täyteen, mutta tää voi katsoa, että on saanut päälle parhaat palat, että voi ruveta nirtoon. Thank you.